Hän on Aino Aura, naisten hyppykilpailun toinen urheilija ja on yksi suurimmista naisvoimistelumme tulevaisuuden lupauksista. Urho Voltti ensimmäinen, jonka alastulossa on vähän vaikeuksia, mutta muuten suoritus oli vauhdikas ja siinä oli yritystä kerrassaan. Aura kävelee odottelemaan toista hyppyään, mutta tässä vielä ensimmäinen hidasta. Tässä nähdään upea Urho Voltti taittain. Hyvin lähtee pukista ylöspäin, mutta hieman pyörii ja pitkä korjausaskel, josta tuomarit hieman sakottavat. Timo Niemelän rengas Urhon alkuinen ja nyt nähdään luultavimmin Tsukahara alkuinen hyppy. Aino Aura. Auran ensimmäisen hypyn pisteitä vielä tuolla mietitään, mutta joka tapauksessa hän tekee jo toisen. Se on erilainen hyppy niin kuin pitää olla näissä telinekohtaisissa finaaleissa. Aura saa ensimmäisestään 8-7-2-5 ja lähdöt ovat 9-4, mutta nyt tämä toinen hyppy. Upeasti lähtee myös Tsukahara suorin vartalon. Jalat pysyvät yhdyssä, mutta alastulossa pieni korjaus. Aura kiilaa.